Pohastelu jatkuu. Nyt siellä on tollaan putki. Täällä ohjuri putki. Löysin sopivaa putkea, saatana. Kännis on kiva touhuta. Missä se nyt menee? No. Silti ei mennä osu tohon reikään, mutta toimii. Ja vieläkään. Tossa. Tää on vielä kiva pitkä. Ei, kyllä sen siitä saa jo. Se toimii, ihmiset. On se vähän kiinni vielä perkele. Olisiko pitkä? On se vähän pitkä muuten vielä, saatana. Mutta toimii! Joo, löysin hyvän putken tonne Wardsonin konepelin avaussysteemiin. Saa rukarin sellainen ohjuriputki saa sinne laitettu. Ei mennyt kauan. Ja just sopivaa putkea löytyi saada. Sekin toimii taas mukavemmin. Sopivasti saa sen lyhennetty, niin riittää normi ruuvi meissä. Lähetään tulille, ihmiset, kohta. Edellisen kerran on lähetään ilta tulille, ai. Tuulille, tuulille lähetään vielä tänään. Kello on 3, kohta tulee pimeä. Joo. Ai. Tulille lähetään. Ilta tulille. Ruttu, tule mennä. Ilta tulille. Lähetään ilta tulille. Siellä pojat vilpottaa menemään. Ilta tulille. Vittu, mulla on selkä kipeä, kun kaatuisin perikin. On se vähän saanut osumaan. Tai jotenkin vitkaa. En tiedä. Ruttu vahtii. Ai. Ai, ruttua. Ai. Vittu, mulla on huono kunto täällä. Kennoo pyöräilemään, niin kyllä se taas viikolla tosta vetristyys. Ai. Kävelykeppi on. Kaljaa on. Ai. Kukas sija olet? Sano jotain. Jotain. Haasta vittu. No täällä just vielä pääsee olla kaallakin varmaan. Ei jos silleen lunta tullut lisää. Hyvä kävellä, kun ei lunta puolta meni. Leiri pysty jälkeen kunnoksen palat tallessa. Perse jäätyy muuten. Ai. Kohta tarvii otsalamppua jo. Vielä näkee ilmankin. Tunti menee, niin voi olla aika pimeä. Meillä on niin harmaa tuo taivas taas. Vai mitä musta murtsani siellä rampuli? Rampulikoiruus. Ai. Jäniksen jälkiä. Tossa messa oltiin viikko sitten. Ei vittu, kun jalat poikki tuolle. Leiri pystyy. Tossa on meistä. Vittu, se on hävinnyt. Mikä se on hävinnyt se? Tyroksin pala tästä kannon päästä. Hän nyt jumalata kukaan polttanut. Tässähän ei on se tossa vieressä, vaan lumessa. Vittu muuten ei ole. Joo, missähän löytäis sen tyroksi? Vittu, täällä tulee äkkiä kylmä muu. Joo.
Siinä on Laslon Peti. Ei löydy Tyroksen palasia, niin tuuli varmaan vienyt mennessä. Tarkenisikohan tässä istua. Tyroks on kyllä ehdoton perseen alla, että ne rupeat palelemaan, mutta ei nyt löydy mistään, joku tuuli vienyt. Joo, istutaan tähän. Ai! Tästä tarkenee jonkun aikaa taas. Ruttu on siellä. Lähteekö? On merkki. Loppuko sytykkeet? Jaha, leiri pystyyn. Leiri pystyyn. Saataanko me leiri pystyyn? Missä sitä nyt pysyisi hyvin? Ai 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 ai. Missä on Lasun oluet? Täällä jossain repussa. On tää vaikea työkärillä, ei pysty kuvaamaan. Ei pysty kuvaamaan ihmisiä. Ai ai ai. Taas toi mölytoosa kaiutin siinä. Täältä otetaan hanskat tai tumput. Vetäkää tumppuu siellä ruudun takana, vaikka sitä muuta keksi. Tai rakastelkaa toisianne. Mutta näillä lähtee. Räntää tulee, Ruttu. Tulee räntää. Niin. Räntää tulee, Ruttu. Syö sitä pääkalloa. Luuta. Räntää voi olla kuin kolmasta pakkasta. No kato, no jotainhan täältä tulee. Ei lunta. Ja selvästi tulee lunta. Vai tuleeko tuulen kanssa puista? Sekin voi olla oksista. Niin. Kylmä on. Ruttu. Mikä siellä on? Ruttu. Että kun mennään näpit jäätä sivummalla. Hyvin palaa. Rampu, onko herkku? Ruttu. Mikä tää on? Kattoma. Mikäs tässä on? Onko herkku? Siinä on hampaat. No hampaat, niin. Herkkuluu. Siitä järsii vaan. Niin. Niin. On hieno ilma, on. On, on, on. Red Labelia, Johnny Walker. Kiitos lahjoituksesta. Nyt on muuten sopiva koko pullo Lasulle. Ihan lääkki. Sokeritkin mä laskeen, mutta nyt on taas yli kympissä, että ei hätää. Vedin yhden Nickersin. Kyllä te tiedätte ihmiset. No niin, taas tuli joku komppi heti sinne. Satana. Kyllä se tästä. Eiköhän tässä puolella olla hereillä. Nyt ei passa käydä alkuillas nukkumaan. Näillä näkyy. Kyllä se tästä. Ihmiset. Näin.
Menikö pojat sinne? Nyt lähdetään tulilta pois. Ai, täältä tulee lunta, saatana. Täällä tulee lunta. Ai, näpitiä se jostiin. Kaa on se. Toi on paras vuorti ikinä. Koirat on kyynissä ja nyt lähdetään taapulaan. Ai. Ai. Kello on, olisiko 7 illalla, en tiedä. Huhhuh. Hienot oli tulet, saatana. Näihin kuviin. Ei mitään. Otsalampu valossa. No niin, täällä lämpöisessä taas. Jumalauta, onhan kello vierähtänyt. Vittu, onks täs zoomi päällä? No ilmanko kello on jumalauta kohta 8. Kellohan on valemmin tuohon. Huhhuh, täällä on lämpöistä. Päästiin autotalliin tulilta. Hypsyt kuivaa siinä ja pari kaljaa vielä. Ai, ihmiset, hieno ollut päivä. Kohta päähän lähden lukkumaan. Kohta Laslo pääsee nukkumaan. Musiikki. Yskelääkettäkin on jäljellä. Ton verran. Kiitos laajuisena. Ai. Kyllä se tästä ihmiset vielä iloksi muuttuu. Suomen kennoa toivottavasti pääsee. Jatketaan päivitystä. Tulilta tulta joo, ei vittu tuolla kyllä se räntää ja jotain luntakin tulee. Näin. Tai näihin iloisiin kuviin. Tää moro! Hyvää yötä kaikki!